No niin, justiin tässä jouduin laittaa videon lopetukseen sen takia, kun tossa tuli ovikello soi ja siellä yritti noin jotain saatanan herätkäjälehteä yritti tyrkyttää meikäläiselle, mutta mä en sellaisia herätkäjälehteä otan, niin sen, ja mun piti, mä sanoinkin aikaisella videolla, kun mä joudun laittaa romukoppaani niin siitä, että kuinka ilma oli perseestä, että mulla oli kengät ihan märät pohjasta, oli vetänyt, kengät oli imennyt vettä sillä, että mulla oli sukat aivan märkänä, kun mä kotiin pääsin. Joo, ja sitten meikäläisellä oli tullut tämmönen pakettikin. Tämmönen, katsotaas mitä tää on syönyt sitten, mä tän jo avasin jo valmiiksi. Mitä tää on syönyt, että kylläpä oli ilma aika paska, ja eilen se oli 5/5. Onks tässä joku... Oho. Onks täällä joku kirje? Mikäs täällä lukee? Moronipa. Lue videolla. On aikaa, kun olen viimeksi lähettänyt sinne fanipostia ja päätin laittaa siitä tulemaan lisää. Lisäksi minulla on sinulle hieman kysymyksiä, joihin olisi kiva saada vastaus kautta selvitys videolla. Miksi... tässä kysytään tätä, mä tiedän miksi näitä kysytään. Miksi paskalla istumista kuvataan, mutta esimerkiksi uuden kämpän esittelyvideota ei voi tehdä? Miksi olohuonetta ja makuhuonetta ei ole käyty videolla? Väität, että sinulla ei ole mitään sanottavaa, mutta on jokin syy takia. Tiedämme, että lähipiirisi on myös sinulla... yksityissuoja, mutta en tajua, miksi kämpän esittely on jätetty minimiin. Se tarkoittaa sitä, että mä itse päätin jo kauan aikaa sitten ennen muuttoa, että minä en mitään kämppäesittelyvideota tee. Se oli minun oma päätös kauan aikaa sitten jo, ennen kuin olin harkinnut mitään muuttoa, niin mä päätin jo kauan aikaa sitten, että mitään en kuva. Nyt mä oon kuvannut jo täällä ihan liikaa. Siinä on teille vastaus, vaikka olenkin kuvannut sitä, että olen istunut paskalla ja kuvannut keittiössä. Näin. Mä olen sen päättänyt kauan aikaa sitten jo, että mitään en oikeastaan, mitään kämpän esittelyvideota ei tule. Ja siitä on ihan turha napista, se on kauan aikaa sitten jo päätetty. Näin. Tarkoitukseni ei ollut dissata, mutta hieman alko kummastuttaa tämä salailu. Toivotaan sinulle kuitenkin hyvää jatkoa ja porskuttaa eteenpäin jatkossakin omalla tyylillään. Toivottavasti lähetys on mieluisa. Kyllä on hieno lahjoitus. Kiitos tästä. Tämä voi olla ihan hyvä katsottavaa. Leffa on kyllä mieluisa. Kyllä on. Voisin katsella jossain vaiheessa leffaankin. Kyllä. Kiitos leffasta ja tämmöistä. Se oli mun oma päätös tämä, että ei tehdä mitään kämpän esittelyvideota silloin kauan aikaa sitten ennen. Kauan aikaa sitten. Joo. Mutta ei siitä sen enempää, että siitä on ihan turha napista, että kun se on oma päätös, niin se on oma päätös ja siitä ei sen enempää, ei ole mitään muuta sanottavaa siihen asiaan. Piste. Joo. Mitähän mä söisin tässä? Mitähän tänään söis tästä? Että mulla olisi täälläkin olis... tätä rasvatonta jogurttia. Tämmöstä olisi pitäisi syödä pois. Tän päivä, jos on 27. 20. päivä. Tai 23. menee. Äkkiä pois! Perkele, kun se tulee videolle. Jumalauta, kun se nyt lähtee soittaa. Nyt täytyy odottaa tässä, että... kun puhelimet soi, en tajunnut laittaa äänettömälle. Se on aina... en tajunnut yhtään, että lähtee soimaan. Nyt pitää saada tää äkkiä äänettömällä. Kun mä olin ihan kaukana, niin se tulee nyt vähäksi aikaa videolle tuommoinen pieni. Onneksi siitä ei, toivottavasti siitä ei tule sanomista. Mä en vittisi jaksaa rupea tuon yhden kohdan takia rupea editoimaan niin saatanasti. Kai se on pakko. Kai se on pakko ottaa videolta toi äskeinen kohta pois. Ei voi uskaltaa ottaa sitä riskiä, että sieltä tulisi sanomista, tunnistaa kappaleen. Vaikka siellä paljon on soinut videolla, kun vähän aikaa se soi ja se on. Elokuvasta Top Gun.
pieni soittoääni, niin perkele, kun sen pitää just tulla videolle. Se mua vituttaa, kun aina, kun mä en muista laittaa kännyköitä ja mitään laitteita äänettömälle. Et silloin, kun meikäläinen video kuvaa, mitään tekijöitä ei saa olla taustalla, että niistä ei tule sanomista. Se vituttaa niin saatanasti, että silloin ei saisi olla muita häliöitä. Nyt kuvataan video ja se on video ja siitä ei sen enempää. Niin mun piti esitellä näitä, kun tuli pieni takaisku tuohon videolle, joka rupesi vituttaa. Mutta niin piti, tästä piti katsoa, pitäisikö ottaa tällaista rasvatonta jogurttia vai proteiinijogurttia. Näitä proteiinirahkoja ei maksanut paljon mitään, se oli alle euron. Oliko toi 80? Olikohan 88 senttiä vai 90 senttiä, mitä nämä oli nämä, niin kaksi tällaista olisi. Sitten täällä on vielä tätä mustikkakeittoa, mitä pitäisi syödä pois. Leipää olisi tuossa, vähän juustoa on, niin tällaiset olisi meikäläisen jääkaappikatsaus. Ei oikeastaan mitään ihmeempää ole. Ja sitten on savu. Savu sulatejuusto, niin mä voisin tällaista varmaan napata tästä naamariin, että jompikumpi vedetään naamariin ja tällaista ja syödään tätä. Keittoa tässä tätäkin pois, kun tääkin pitää saada naamariin tässä tämä. Tämäkin täytyy saada naamariin. Niin lähdetään tällaista syömään tässä sitten. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin tämmönen tällä kertaa. Ja tässäkin joku ihmettelee, että miksi mulla on auringonlasit päässä videolla, niin se vaan on. Ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän.